kuuntele kakara. Lopetat Elablen seuraamisen tai panen sinut katumaan sitä. Anna hänen olla! Miksi luulet voivasi puhua minulle? Oi, enpä tiedä. Ehkä siksi, koska tappelet ystäväni kanssa. Maksoimme vain vähän kalavelkoja. Älä puutu tähän. Älä komentele minua. Luuletko voivasi tehdä mitä vain, koska Tsueko toi sinut tänne? Et edes yritä olla ystävällinen muille. Hiljaa! Ja jätä Erable rauhaan. Olen nähnyt, miten seuraat häntä kaikkialle, ja se ärsyttää häntä. Mutta hän on liian kiltti huomauttamaan asiasta. Pää kiinni! Et selvästikään tiedä mitään taistelusta. Tule, sulle pitää opettaa peruskamppailuliikkeitä. Poh, en tarvitse apuasi. Eikä yhteisömme tarvitse sinua, jolle et ole kyllin vahva. Miksi sinua haittaisi, jos minut heitettäisiin ulos? Jos en olisi tässä ystäväsi, ei olisi sattunut. Lopeta valittaminen. Ymmärrän, miksei kukaan yritä olla ystäväsi. Olet ylimielinen ja valitat koko ajan.